Mitäs papereita tarvit? Tarvitsen vähän henkilöpapereita, voisin vähän vilkaista. He ovat nyt seuranneet meitä parisen päivää tässä. Joo, kyllä, kyllä. Kyllä tämä on, just, tämä on sitä tyypillistä painostamista, mitä täällä alueella, koko saaren alueella tapahtuu jatkuvasti. Tämä on ihan arkirutiini. Ydinjätteen hautaamisen pitäisi alkaa vuonna 2020 noin 250 hehtaarin alueella. Turvaa pitäisi tulla seuraavaksi 100 000 vuodeksi. Kuinka paljon te olette teettäneet tutkimuksia loppusijoituksen turvallisuudesta? Kyllä tätä on todella tehty, niin kuin sanoisin, tähän päivään. Siis jos lähdetään sieltä ihan aikojen alusta, niin useilla sadoilla miljoonilla euroilla. Kuinka paljon hyllymetrejä on tullut? Ei, en osaa yhtään sanoa, mutta siis raportteja tulee ulos vuosittain luokkaa 100. Ei tutkimuksen määrä, vaan laatu ratkaisee, sanoo professori Matti Saarnisto. Minkä tasoinen mielestäsi tuo Posivan loppusijoitusraportti, sen geologinen osa on? Posiva on käyttänyt erillisissä raporteissa maailman parhaita asiantuntijoita ihan ympäri maailmaa. Raportin laatijat eivät ole olleet asiantuntijoita. Tietääkseni heillä ei ole geologista koulutusta lainkaan. Se on konsulttityönä tehty yhteenveto, joka on kuvitettu kauniilla värikuvilla. Se on erittäin epätasainen. Niin siis, me ollaan nyt julkisella tiedotteessa. Joo. Niin. Ei. Kamerat vähän odottaneet vähän väärään suuntaan. Mutta kyllähän julkisella tiedolla saa kuvaa. Joo. Niin. Minkälaista tietoa Posiva on antanut loppusijoituspaikasta niin maanomistajille? Posivan johto ilmoitti, että kallioperä on murskautunut satojen metrien syvyydestä menneistä rourista. Ja se oli melko järkyttävä tieto meille, kun tähän asti oli sanottu, että kallioperä on täysin stabiili ja vakaa. Ja nyt yhtäkkiä ilmoitettiin, että se on täysin rikkonainen. Kun Matti Saarnisto arvosteli julkisesti Posivan teettämien raporttien tasoa, pyysi ydinjätteen loppusijoituksen turvallisuutta valvova säteilyturvakeskus professoria arvioimaan Posivan loppusijoitusraportin geologisen osan. Tuleva jääkausi aiheuttaa ongelman. Minun mielestäni suurin puute ja yllätys on se, että ikiraudan syvyydestä saadut tulokset poikkeavat niin merkittävästi samanlaisilta alueilta Kanadassa eroisesta saadusta tuloksesta. Olkiluodossa on esitetty niinkin huikean tarkka luku, että ikirouta tunkeutuu 60 000 vuoden kuluttua 182 metrin syvyyteen. Täysin käsittämätön luku. Ja kun se on vielä kauniilla värillisellä diagrammilla esitetty, on tarkoitettu, että siihen uskotaan. Samoilla parametreilla Kanadassa ja Ruotsissa samalla matemaattisella mallilla jäätikkö on tunkeutunut 750 metrin, jopa 800 metrin syvyyteen. Osa geologeista sanoo, että ikirouta menee 750-800 metriin. Mitä sanotte siihen? He voivat ihan hyvin olla oikeassakin. Tämmöistähän on mahdoton ennustaa. On mahdotonta. Mutta te ennustatte kuitenkin. No niin kuin sanoin, niin on tarpeen tehdä tällainen kuvaus tulevan kehityksen kuluista, jotta voidaan sitten arvioida sen järjestelmän käyttäytymistä tulevaisuudessa ja sen niin kuin rajoja ja katsoa sitten, miten huonoksi kaikki asiat voivat mennä, mutta joku pohja täytyy olla. Tehdäänkö tämä joku pohja lupaviranomaisia varten, että jotain tarkkaa ja tiukkaa pitää olla? No osittain sitäkin varten, mutta kyllä tietysti tämä kuuluu ihan tämän turvallisuuden arviointiin. No jos jäätikkö nyt tunkeutuu 750-800 metrin syvyyteen 182 metrin sijasta, niin mitä vaikutuksia sillä on tähän loppusijoituskapseliin ja siihen loppusijoituksen varmuuteen? No se loppusijoitusluola onkalo, sehän on suunniteltu sijoitettavaksi 420 metrin syvyyteen. Ikirouta tunkeutuisi sitä syvemmälle, syntyisi tavattomia paineeroja. Ikiroudan puristuksessa sieltä purkautuisi ihan niin kuin tänä päivänä jossakin ikirouta-alueella purkautuisi niin vettä kuin kaasuakin ylös. Ja on aivan varmaa, että tämä olisi erittäin suuri riski näille loppusijoituskapseleille ja koko luolan turvallisuudelle. Me yhdytään ilman muuta Saarniston käsityksiin siitä, että nämä analyysit, joita siinä Posivan paperissa oli tai aineistossa oli tehty, niin niissä ei ole käytetty näitä viimeaikaisimpia tutkimustuloksia. Ja ne on muiltakin osilta niin tietyllä tavalla puutteellisia. Emmekä missään tapauksessa pidä tällä hetkellä niin kuin sitä
osoitettuna, etteikö ikirouta voisi sinne ulottua. Eli me pidämme niin kuin jatkoselvittelyjä ja jatkotutkimuksia niin selvästi tarpeellisena tässä asiassa. Ja kaiken näköisiä semmoisia hei, tapahtumia. Mikä oli tulos? Se tulos oli semmoinen, että te olette Telppolan aluetta. Täällä me saadaan kuvata. Kiitos. Maailman ydinjätevuori kasvaa vauhdilla. Tällä hetkellä uraani halkeaa 439 reaktorissa, rakenteilla on 35 ja suunnitteilla kymmeniä ydinreaktoreita. Maailman noin 30 ydinvoimaa käyttävästä maasta vain Suomi on päättänyt loppusijoituspaikasta. Tämä maailman ihmepaikka on Suomen sähköisin kunta, Eurajoki. Tämä on tämmöistä vaivalloista. Eurajoelle evakkona tullut Ritva Junkkari muistaa, millä ehdoilla alkuasukkaat ydinvoimalan Eurajoelle hyväksyivät. Mitä jätettä ei jätetä Eurajoelle. Kaikki viedään jonnekin muualle ja se luvattiin ja siihen uskottiin. Ja nyt ollaan tässä. Miksi siinä näinkö? Voiko sanoa, että annettu lahjuksia ja lahjontaa ja tuo vanhainkoti uusi on rakennettu Posivan varoilla osittain kuitenkin. Koulut saa, sairaalat, terveydenhoito, kaikki kriisikeskukset, seurat, urheiluseurat, muut seurat ja yksityiset ihmisetkin. Me olemme vuokranneet Vuojoen kartanon kunnan ja meidän välisellä sopimuksella ja olemme maksaneet siitä vuokraennakon, eli 40 vuoden vuokrat etukäteen. Ja niillä rahoilla rakennettiin tämä vanhusten palvelukeskus Jokisimpukka sitten. Ei minun mielestäni missään tapauksessa korruptoitu. Kyllä tämä on ollut ihan avointa ja julkista ja silloin aikoinaan, kun tämä sopimus tehtiin, niin se tehtiin ihan julkisesti. Minulle ei ole tarjottu kuin kerran soitettu Olkiluodosta, että jos ulkomaille haluaisit lähteä, niin voisivat lähettää, mutta sanoin, että sen jälkeen taas aloitan tämän saman puheeni sitten vastustavan kantani. Olisivatko lähettäneet niin pitkälle kuin pippuri kasvaa? Niin vähän kuulosti. Posivalla on jo lupa haudata Olkiluodon 3 ja Loviisan 2 reaktorin ydinjätteet. Näiden lisäksi hautauslupa tarvitaan niin Olkiluotoon kuin Loviisaan suunnitteilla olevien uusien reaktorien jätteille. Viime joulukuussa Eurajoen kunnanvaltuusto puolsi yksimielisesti loppusijoituslaitoksen laajentamista Olkiluoto 4 tarpeille. Se on pelkkä muodollisuus, että kysytään kunnan päättäjiltä ydinvoiman suhteen tai ydinjätteiden suhteen yhtään mitään. Kunnan päätäntäelimet voivat olla korkeintaan kumileimasi. Tampereen ja Jyväskylän yliopistojen tuoreessa kyselyssä loppusijoituslaitoksen laajentamisen puolesta on vain 42% eurajokilaisista. Silti valtuusto antaa yksimielisiä puoltavia lausuntoja. No millä ydinenergiateollisuus tuollaisen yksimielisyyden sitten Eurajoen kunnanvaltuustoon on saanut? No näkisin, että tosiaan näillä taloudellisilla hyödyillä, joita kunta on saanut ennen kaikkea siellä 90-luvun lopulla, niillä on ollut oma vaikutuksensa. Eurajoella keskeiset päättäjät ovat ilmeisesti myös luottaneet säteilyturvakeskukseen turvallisuuskysymyksissä ja se ei ole noussut sillä tavalla keskeiseksi asiaksi tai se on pystytty jättämään sivulle ja käymään sitten näitä kompensaationeuvotteluita. En usko, että esimerkiksi jossain Saksassa niin vastaava olisi yhtä hiljaisesti pystytty hoitamaan. Posivan loppusijoituslaitokseen sijoitettavan ydinjätteen määrä on noussut alkuperäisestä 6000 tonnista jo 12000 tonniin, eikä tässä vielä kaikki. Olemme tässä nyt suurin piirtein laitosalueen keskellä ja laitosalue levittäytyisi tähän meidän ympärille. Myös Fennovoima hakee ydinvoimalalle rakennuslupaa. Fennovoima on vaatinut, että se voi haudata jätteensä myös Olkiluotoon. Silloin tilaa pitäisi löytyä jo 18 000 tonnille ydinjätettä. Ei pääministeri Vanhanen eikä työ- ja elinkeinoministeri Pekkarinen suostu kommentoimaan asiaa, mutta ylitarkastaja Avolahti suostuu ja tarjoaa kahvit.
Fennovoima uskoo työ- ja elinkeinoministeriön käyttävän ydinenergialain antamaa mahdollisuutta määrätä ydinjätteen tuottajat yhteistyöhön. Aiotteko tehdä näin? Se, kenellä on